Spooky shit. Ne on B, aiku täällä on. Tuolla on antireikät siitit. Hettiä, joku toinen oli täällä. Tuo on pumppu tänne kyllä läpi. Spike down A. I got spike. Ui! Vai oliko mulla spike vai? Last player standing. Ei ku toastiin. Ai oli! Sati tää paikka haltu ihan vitu nopea, mut sit se ei lähty. Jep. Mä en tiennyt, et mulla oli se. Älkää ajatako sitä mulle. Kuka sen joku kekko heitti se mulle salaa? En mä heittänyt. Oli varmaan toi Cyber Demon. Tai sit sä kävelit sen päältä. Ei kun joku, mä näin kun joku... Ei kun joku vielä tuli hakee sen. Aa, no niin, eli joku heitti se mulle. Joo. Teki juksut. Kusutukset! Täs kohtaa se ei näe enää mun puukajäljet. Mulla näkyy sunkin puukajäljet. Ei, mut siin vieressä täs kohtaa näkyy tässä, mut ei täs niinku puoli metriä siitä viereen. Mä kokeilen. Ei näköjään, siinä on joku syöverikolo. Ne on niin ehkä 101, mä oon ihan täällä. Tää ei nostaa mitään. Täällä on kuollutta porukkaa. Oh, ei nostanutkaan. Ui! Reina 101. Ne on niitä. Siellä jossain. Kyllä nyt osuu. Doktor! Vähän vaan tereyttää päähän. Got it? Tuolla kunnon klaani. Mikä klaani? SH. Joku pro-tiimi. Doktor. Mä en oo ostaa. Miksei mulla ollukaan raha Fantomiin? Mä varmaan ostan tän. Ambititeetti. Mä en mä ostanut. Niillä ei oo vielä oo mehkaa. Mä oon sanottu. Tähän voi kurkkaa. Joo, voi kurkkaa. Enemy spotted me. Täällä oli joku. Vittu väärä nappulaa. Last player standing. Spike down B. 3. Joku aina kello tappoi meidän koko versias. Joku quest. Eikö on tommonen meidän perse? Collective ass. One enemy remaining. Vittu. Aika nopea. Aika nopeasti päähän. Vittielä. Pitkälläkin tuossa. Oli pitkällä. Sinne meni mun abilityt. Nyt mä en halua tuossa paikkiin. En mäkään. Joo, tässä kohtaa ei näy. Siit vaan lentää tommosia kiveä. Mulle mä tiedän. Töitä sitä mulle. Anna mulle sen. Nopee. Mä kerään sitä puukka meille. Let's turn this around, squad. Hitu. Tässä on vaan yks tällainen kohta, missä ei näe vikuliard. Mä en löydä sitä kohtaa. Reina Bell. Ai perse. Mitä? Vittua sai. Back down A. Joo, osuu aika vitu hyvin. Joka kerta. Ihan superpikkelästi. Let's get these idiots.
läskettiin silleen. Idioten, mulla ei ole rahaa. No niin, tuu tostina kattoo tässä kohtaa. Mulla näkyy siinäkin. Mulla ei näy kummankaan. Mullakaan enää. Mulla näkyy. Meillä on joku eri valo. Destroy, täällä on joku. Mulla on vitu puukko häkittää. Se vittuu, miten mä en muka tappanut tota? Päntää kai. Ai, mulla on pommi. Se on samettanut mulle. Jep, no no hei. Kans ei vaamas. Ehkä taisit sen. No joo. Tuskoat. Täällä se osaa täällä se on. Vittu perkele! Mä en nähnyt sitä, mä vaan kuulin sen. Mä tiedän missä täällä se oli. Se on vissi siellä ylhäällä. Sivukka sai se. Kyberdemoni. Cyberdemon! No. We're gonna win. No other option. Let's go. Mä oon ottan just silleen paskasti damageen, mä oon Phantom Headshot Angel. Syppyräinen. No joka... Sibuskallan. No mä näköjään otin jotain Spectrum kaltais maassa, niin mä pelaan sillä. Tyntykkä. Mä oon innostunut tästä kohdasta, missä ei näy jäljellä. Näkyy mitä kaikkea. Swear! Mulla näkyy, eiku täs näkyy. Täs näkyy. Mä teen laitkirjailijat. Go, go, go! Kaks täällä. Oi vittu! Miten mä muka tappuan sitä? 120 sijettiä. No siellä vasemman ylhäällä se tieduli. Odotan toista takaisin. Joo. Paras se tulee. Tässä kuuluu jo tässä keskellä. Reloading. Toi ei ollu hyvä smake. Mono hetse. Nyt rukoillaan pyhää henkeä. Saatiin plantera. Joku tulee midist. Last player standing. Joo! Oi! Paljon sä teit jamaa kereinää? 150. Mä oon tehnyt 72. Mitä niillä on rahaa? Niille oppii. Vai oliks niillä yks oppi? Mä oliks. Se viekin alle. Mä vaihdetaan. Syberdämon on vitu rikas. Get out of my way! Oho. Rip syber. Joku vei mun tapoa. Mä. Ja nyt mulla ois yks. Someone's beat. Reloading. Vittu. Oi perses se onkin. 29 fiiniksi. Last player standing. Spike down. Boy kickers.
Win, show me where to go. I'm out of here. Pelataanko sitä asti? On aika paljon raajeja. Oliko niillä äsken yhtään oppia? Oli. Hitaisuja. Ai niin, jos tappo Cyberkiin meni. Cyberkiin meni mun laina. Takkaa tulee yks. Oho, meni vittu ulos kartasta. Come on, let's go! Mä oon 101 kun neonia. Okei, takaa tulee siis kaksi. Joo, 101 neonia. Seconds left. One enemy remaining. Y'all better keep up. Mä voit näkee umpain tässä hypyn. Sä oot koks häiriö takia aika monta kertaa. Höpsistä. Et mee vaan paikkoihin, mitä ryhdyttää. No. I don't think it works. Let's get this done. Shutting them down. Cover going now. Ootakaa, tulee double flank. Tulee kaksi kakkaa. On molemmilla tuhnut. Kans. Ne oikein suojaa, jotta se... Going up! Enemy in attack. Vittu! Jetti 101. Vittu! Phoenix tulee takaa vielä. Mark deployed! Enemy suppressed! Tulla se spike. No joo, mä tiedän, mä oikein päätin, onko tuota jetty, että ne on käy vaikuttaa. One enemy remaining. Flashbang. Vittu, tää on Guardian. Missä se reikä? Se oli aikaisemmin ainakin se meidän spawnis, mutta mä en tiedä, tuleeko se sieltä takaa. Ai spawnis? No meidän. Se on meidän. On, ei, ei, ei se. Se on tossa. Vittu, mitä? Fatto. You want me serious? You got it! Kuka tarvii fattomia? Need a drop. Heti on jo kuule se. Joku osti mulla. I need a drop. Ei mulla näin paljon rahaa, vittu, tehän mulla erittäis oma aseeseen. No ootakas. Kun ei mun silti riitä. Mun riittää spektra jo. Ei mulla edes sielläkään, vittu. Ei ase. Mä ois voinu ulttaa, mä en edes tarvinnu asetta raudet. Shutting them down! Cover going now. Tyhjä. Tulee hyreitä.
us away. No kaikki. You will not kill my allies. One enemy remaining. Jetti on enää tää, jetti on saiti. Knife deployed. Lähti mennä tonne karkuun. Ehkä yrittää saada meidät, kun sitten lähdetään täältä karkuun. No ei katso, mä menin tässä sotaa, sotaa. Ei kun se oli kekko. Tää helvettiä. No kun kuului se jeti hyppy. Mut se olikin kekko. Välissä sitä jännekin. Tuolla! Ampu mobi. Jäädä. Kuolemaan. Meillä ei ihan hirveesti rahaa. Ammat saman verran kuin nyt. Tarviiks joku jotain? Noista. Okei, joo, ossa meillä on. Vissiin. Kaikilla on pyssykät. Ei nyt tää enää niin paha. 3-7. Tää enää niin paha. I got you, bruv. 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 I got you, bruv. Suppressing. They're suppressed. Phoenix'e sake alla. Ai vittu, miks mä oon eka tääl liikkeelle? Reloading. Joke's over! You're dead! Reloading. Vittu! Spike down A. Last player standing. Joo, mä sain ultin tosta. Voi joku. Mitä edestä? Joka puolelta, kahdesta suunnasta. Last round in the half. Either spend all your money, or give it to me. Good call either way. Go, go, go! Meillä ei paljon oo tälle pikamodille. Anna mä voin ottaa, mä voin ostaa sulle. Mäkin voin ostaa. Siis pyydät. Okei. Shutting them down! Flash! Enemy suppressed! Someone's A. Get out of my way. Vittu perse. Phoenix B:llä. Laitan tän paska jutun, älä kato. One enemy remaining. Katoin silti. You're not a boss of mine. Mä katon taakse. Tää sulla kyllä tää, jos on tää. Onks se maas? Switching sides. What the heck? Enemy suppressed 2. Ei varmaan näkynyt äsken, että oli sake kanssa. Sake heitti se orbi, mitä sit se oli siinä. Siinä lukee, että mä sain 2. Joo, ei näkynyt kyllä kuin yksi. Ei näkynyt. Näkyy mun mielestä vaan neon. Joo, siinä oli vaan neon. Niin oli. Usetusta. Joku kunnon hullu häkki. Eikö se joku, eikö se ollut killzoneissa? Se näkynyt. Eikö se vaan... Mut se suppressaa sitä kyllä. Se on empath. Täällä kuuluu ääni. Joo, mini tyhjä. Someone's A. Flashbang. Reloaded. Someone's A. Enemy spotted A.
interesting. Phoenix tulee sieltä, ei kun ei mitään. Varmaan rota toi. Ei kun tää kuuluu vielä joku. Joo, heitti spikein täällä. Pudotti spikein, joo. Joo, pudotti spikein täällä. Hirveästi aikaa. Nyt ehtii vielä rotatoon. Vaali pudotti ja osti sen takas ylös. Jep, voi olla. Ne tekee jotain ihme hämyjuttuja. 30 seconds left. Varmaan lähti rotatoimaan nyt. Spike planted. Joo, planttas tänne. Pitäis olla kokonaan vapaa. Oi! Ei ollutkaan. One enemy remaining. Arvasin, että olit homo. Nice deploy! Ja jotta Lababel punaisen kelsin laatikon. Last player standing. Siellähän se. Siellähän se. Mä lähtee karkuun. Nice knowing you. No ettei hienoa. Niitä. Ei mitenkään. Mä yritin. Niin no. Everyone's motor functions okay? I know humans get tired. Bebe. Joke's over! You're dead! Tango down! Ai saatana. Phoenix 101, mutta se oli ultis. Spike planted. Last player standing. Ai se oli toi. Aika nopea se heitti päähän. Nailed. One enemy remaining. Mutta ei se todella asia. Activating kill mode. That's a joke. Kill mode is default. Kill mode is default. I'm out of here. Tarvitsi se tosi siinä panttamin. Joo. Sä oot, älä lähe pikoksi. I need a drop. En mä oo, mut täs mä oon. Okei, jos tämmönen... Need a drop. Sä... Thank you. Oi, tässä on tämmönen juttu. Eli niinku siis niinku skinny. Nahka. Nahkanen. Sulla soittaa nahka. Musiikki, jos sä inspektaat sen. Sehän kuuluu ääni. Suppressor. 101 AG. They're suppressed. Vielä kaikki muut. Hienosti. Spike down B. One enemy remaining. Flawless. No se oli napsakkaa. No one kills my crew. Ota sitä aseella me saa. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and no, get out. Mä olisin menettänyt tän nahka-aseen. Kai olis voinu vastaa sulle uuden. Hyi! Kerttu! Kummassa on piiska. Mitä? Nahkaa se semmonen nahasta. Tää meni vielä huonommaks tää juttu nyt. Mä vittu muteen teet. Joku semmonen ruoska. Miten tätä inspektattiikaa? Yhtä. Osa äänä. Mä oon hiires. Et kriittinen vastuu se. Tätä yks Reinaa. Oho, mä en voi kattoo vahingosta. Reina edelleenkin midis. Mä asuttiin taas vitu näkkii päähän. Spike planted. Flash. Enemy A. Silence. One enemy remaining. Jetti täällä vielä. Jetti on tää saitin.
tuo. Vittu se meni. Ai katso. Sitten tuli kunnon leiden pullo. Mikä? Leidipullo, en mä tiedä missä. Leidipullo. Mä kuulin joku meidän pullo. Leiden pullo. Aa, niin leiden jar, joo. Mä kuulin leidipullo. Mä kuulin mei, niinku meidän. Mä kuulin niinku leidipulla. Toisin sanottuna, kukaan ei siis saanut oikeesti selvää. Lady Bulla on se mitä se on aluksi sit siellä. Lopussa tulee Lady Kakka. Oli vittu hyvä juttu. Onks on kaikki on? Vittu mä taas jäin jumiin. Tää peli kusettaa mua. Täällä B. Aa, mä heitin. Joo. Tällä on aika vaarallista tässä kusettaa. Kitchen. Joke's oh over. My god, ketti on se yhä ja... Ei, mä vedin perseellä, kun mä etin paskasta. Oh my god. Arpa sain merkeä sydän kohtaukseen. Vedin mun rekyylikontrolli väärään suuntaan. Mäkin aina. Lähtekö se takaisin? Ei ne plänttää, Spike planted. One enemy remaining. Enemy suppressed. Flashbang. Vittu mä en käännä. Saan tulla vasemmalla. Last player standing. Mä sain sen puoleenpäni. No niin. Te fiusaa nyt. Thank you. Vittu nolla. Try again. Joku sanoi mulle ton, tänään tolleen, kun mä kommentoin jotain mun mielestä tosi hauskaa. Arma minä. Haluatko joku aseen teistä? Haluatko joku teistä panttani, niin mä voin nostaa opet. Ok, anna mulle. Yes. Sä sait nahkan. Mä oisin voinut crostaa sulle, I'm rich. Nahka aseen. Ok. Need a drop. Thank you. Ai 6 tonnia kyllä. No mulla on 7300. Mullapa on 400. Eli tässä sattuna mulla olisi kannattaa nostaa siis sulle. Here we go! Täällä oli joku. No, miksi sä tulit midiin sitten? Mä katsoin midiä. Oi oi, multi loppuu. Mä erotan toimaa. Niitä oli se spawnis monta. Mä ainakaan rota toi midin kautta. Joo, B. Mä menin sieltä spawnista, joo. Spike planted. Enemy spotted B. Phoenix on vielä B. Eikö se A? Siis. Mä voin ottaa, mistä suojelta. One enemy remaining. Kiitos. Kuka ikinä tähän? Kiitos. Kuka on joku suojaa, niin mä saan kyllä tehdä tätä. Tarvitsi joku jotain? Mulle voit vaikka ostaa. Joo, mulla on 8 tonnia. Kato tätä mun kuppiskini. Näytä. Näytä. Aikamoinen fire. Vittu kekos! Vittu saatana! Mulle täskin ja näin kiten meidän. Mä olen kertaa nyt tossa maassa. Se on keko, mitä sä odotit? Okei, okay, nousi B-nä. Miniskuoline on just kun mä olin lähtemässä. Mä ajattelin, että te rotatoitte mua ohi, niin siis mä päätän. Mä rotatoimaan. Vittu! 124 reinää, mutta se on aika hiilas. Miten mä oon asunut? Hyvä.
Mä flashaan. Ai, mi... Jaa. Oliks tuo pää? Au. Miks ihmeessä ne laittu tuon huolin tolkuun? Spike down, B. Koska nyt hän ei pääse päättää. Se oli vähän. Joo. Sen laatikon päällä. Mä en tiedä missä pommi oli. Se oli siellä keltaisten takana. Tuonne sitten mä katon sinne. Lähtee vissiin rotaan. 30 seconds left. No se on sisäkerruumiin se pommi. Uuu, nice! Tuli Jeesuksen lapsi. Pääsi piskeen. Remember, bullets hurt. I have extra money if anyone needs. I need this. Thank you. Aluksi toistin maassa sulla. I need a drop. Ah. Jee. Sait se punaisen aseen. Joo. Melkein se soittaa mun nahka. Se soittaa musiikkia, kun sä painat yytä. Melkein otit vittu mun op. Täällä. Missä se kaike? Kiskee! The hunt begins! Vittu, se oli tuolla. One enemy remaining. Vittu, mä en tappanut sitä Phoenixia, vaikka mä tiesin missä se oli. Mä en tiedä, kuulostaa. Minä. Ai. Kiitos. Oppiskini. Oi. Ollaan köyhiä. Ei riitä full buy. Joke's over! You're dead! How? Suppressive! Fuck Reno! Spike planted. Enemy spotted B. Sorry, bro. Hyvä toaster. Sä pystyt siitä ottaa. Flash! Mitä helvettiä? You will not kill my ally! Vittu mikä comeback, me ollaan voitettu 7 putkea. Vittu mikä comeback, kumpatcher. Comeback. Ben Bibu, kumpatcher. Voitti 8 kertaa, nimittäin koniten puolustuksessa. Tiedätkö se kuka on? Bertti Cucumber. Vittu se. Tiedätkö se? Nice, hyvä. Mitä? Cyber Demon. Voi vittu! Cyber Boy! 134 etti. Se oli midissä. Nyt tuli nää midiä. Varmaan menee A-alle. A-alle. Suppressive! Enemy suppressive! Blind down 3. Ei 2. Blind down tulos! Get out of my way! Lähti ton rotatoimaan. Spike down, attacker spawn. Hyvä sniper. Sybur. Oi oi oi, kerta! Varmaan se Ben astuu alkujassa. Jep. Mulla on pukannut ton yhen jetin niinku toi asa silleen, että se torrottaa sen päästä.
Nice. No vittu, voiko se tulla joko täältä alta tai vittu sieltä? Jaksa odottaa näitä. Hän tulee sieltä. One enemy remaining. Molemmat siellä. Joo. Aww, Tony, try harder! Kekko. Aina en pystykään. Hit. Match point. They look tired. Finish it. Yeah, yeah. Jerry Cotton. 8. Yeah, yeah. Jerry Cotton. Kudi kudi, budi budi. Miks mulla on aika vähän tappoja? Mä vaan kuulen koko ajan. Ja saan assisteja. Kakapili. Kuka ajaa punaisella jaguarilla? Jee jee. Jerry Cotton Reina midissä. Mä ammuin sen vittu smoke läpi. Myös Take midissä. Ei toivon, ammuin Phoenixin. Kaikki ne on. Kaikki kolme on tuolla. Kaikki ne on. Kaikki ne on siellä. Ei oo enää. Onne sittenkin. Mä pläsään, älä tosta kato. Ok, tosi näin liiku ees sen jälkeen, kun sä pläsään. Mä just tosta mun kuulokkeisiin laitoin ääniä kovemmalle. Ai vittu perse! Ei mennä korkkiin, se tulee, se tulee. Vittu toaster! Se pläsäs myös itteensä, jos se yhtään odottaa. B-plant, B-plant. Oh my god, Cyber Demon tuli jostain helvetistä, kuulitteks te sen? Come on, let's go! Se on tuolla oikea. Ei olekaan. Oikea. Tuo keltainen. Me hakee. Ai kun se loppuu se. Ylettyisinköhän mä tohon? Yletät sä vähän. Näetät sä. Mä näetän pyllyä sille. Defender. Okei. Ai, tänne mennä pulkat tästä. Who landed some blankies now? Tää ei vitu nolla näkästi. Hyvä. Oi. Varmaan se ei osunut muhun, vaikka se ampuu monesti. Oli vaan paikalla. Jep. Oltiin 23 roundi, melkein tuli max expat. Teija. Oi, mä tapoin Sagen 5 kertaa. Ooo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 o
Yeah. With the missus.